Minä olen Olivia Lahtinen ja nämä ovat Ammattilehden hyviä uutisia. Nyt ollaan marraskuun puolella, minkä huomaa myös keleistä, mutta onneksi mennään vauhdilla kohti lumista talvea. Tämän Halloween-viikon uutiskoosessa on kuitenkin luvassa niin mielenkiintoista asiaa, että tuntuu kun aurinko paistaisi täydeltä taivaalta. Pääsemme muun muassa murskatyömaalle Nastolaan, metsätyönäytökseen Ouluun, puuautojen huolto- ja varustelukeskukseen Naarajärvelle sekä koeajolle Alfa Romeolla. Lähdetään siis nauttimaan hyvistä uutisista! Pärhä Oy on kiviainesten ammattilainen. Kävimme Nastolassa tutustumassa yrityksen toimintaan ja löytyi sieltä myös uutta Metson kalustoakin. Me saavuttiin Nastolaan ja ollaan täällä Pärhä Oy Montulla ja haastattelussa Jari Pärhä. Morjes Jari! Morjesta, morjesta! Te teette monipuolista kiviainestuotantoa, niin kerropa vähän mitä kaikkea Pärhä tekee? No me tehdään kiviaineksen jalostusmyyntiä. Meillä on betonikiviainekset on yksi iso osa ja toki tehdään kaikkia inframurskeita, asfalttitavaroita, kaikkia tehdään, mutta betonia ollaan vähän niin erikoistuttu. Mikä on teidän alue? Te olette Orimattilasta lähtöisin. Onko se siitä alueelta joku tietty kilometri joka suunta? Joo, kyllä. Että tässä Orimattila-Lahti-ympäristössä ja sitten meillä on Mäntsälässä myös alue ja että pääkaupunkiseutu on tullut koko ajan lisää meidän toimituksiin. Minkälaisia kivilajikkeita te teette? Käytännössä kaikkia, että ratasepelistä alkaen asfalttikivet, betonikivet, inframurskeet, hiekotussepelit ja luonnonsorat myös on valikoima. Mikä on tällä hetkellä tilanne alalla, kun meneekö tavaraa tarpeeksi maailmalle? No, kulunueeseen vuoteen täytyy olla kuitenkin tyytyväinen. Keväällä vähän sen jännitti, että minkälainen kesä tulee, mutta ihan tyytyväinen täytyy olla. Että ehkä ei ihan huippuvuosia, mutta ihan hyvä kuitenkin. Teillä on koko ketju käytännössä itsellä, eli teillä on seulat, murskat, syöttökoneet, altakantokoneet ja myös kuljetuskalusto, niin te hoidatte kaiken itse? Kyllä joo. Louhinta on ainoa, että sen hoitaa aliurakoitsija, että muuten koko ketju on omissa haastoissa. Ollaan täällä Nastolan Montulla, niin teillä on aika pitkä projekti täällä, eli kiveä riittää tästä pitämäksi aikaa. Kyllä riittää. Että tässä on pitkäksi aikaa. Tähän pari vuotta sitten saatiin uudet luvat taas noin 1,5 miljoonaa kuutioa vähän vaille. Että kyllä tämä riittää toimitettavasti. Ja meillä on takana kotimaista huippulaatu, eli Metson 120 kone, niin se on ilmeisesti teidän uusin tässä murskaisen seulapuolella. Kyllä joo, se tuli tässä olisiko ollut elokuussa, nyt siellä on olisiko 600 tuntia takana ja hyvin on mennyt tähän asti. Minkälaiset kokemukset yleisesti teillä on Metsosta ja sitten teillä on ilmeisesti yhteistyötä myös Rotaattorin kanssa? Kyllä, kokemukset on hyviä, että tämä nyt toinen samanlainen kone, että aikaisemmin oli täällä pienempi 106 ja tämä on nyt toinen 120 ja oikein hyvät kokemukset. Ja Metso tosiaan on kotimainen tuote, niin kuinka paljon tämä kotimaisuus painaa teillä vaakakupissa? No kyllähän se on tietysti yksi argumentti sekin. Ja kyllähän silloin aina voi olettaa, että se tekninen tuki, varaosat ja kaikki toimii ja on lähempää saatavissa. Kiitoksia Jari, me otetaan tähän vähän koneen käyttäjän haastattelua perään. Kiitos. Kiitos. Saatiin haastattelu Eerola Heikki. Morjes Heikki. Morjesta. Sä oot täällä Nastolassa syöttämässä tätä Metson murskaa, niin minkälainen murskaa seula tää on? Tietysti kotimainen tuote ja helppo valinta sitä kautta, että pätevä meidän käyttö. Teillä on toi 120 nyt hetken aikaa käytössä tossa. Niin... 2 kuukautta nyt tällä. Mitenkä se on työstä suoriutunut? Se on suoriutunut oikeastaan aika hyvin, ei ole minkäänlaista vaivaa vielä ollut. Me katsottiin äsken, kun tällä räjäyteltiin vähän kiveä ja nyt ruvetaan seuraavaksi syöttämään, niin minkälaista kiviainesta teillä tällä hetkellä täältä tulee? Täällä tulee tällä hetkellä 0-16 kampi. Ja teidän Pärhän autot hakee niitä sitten tästä ja toimittaa eteenpäin? Maailmalle. Mikä yleisesti, jos mietitään Metsoa koneena, niin mitkä on sen vahvuudet sun mielestä? No huollettavuus, toimintavarmuus, siinäpä ne nyt oikeastaan pääpiirteet jo on. Ja löytyyhän meillä Rotaattori edustajakin paikan päällä. Morjes Niemisen Jarmo. No terve. Ollaan tosiaan täällä Pärhällä nyt Nastolassa, niin minkälainen asiakas se on teille Rotaattorille? No Pärhähän on tunnettu iso toimija tällä alueella ja nyt sitten päästiin kesällä
kauppoihin. Heillä tuli tietty määrä tunteja vaihtokoneeseen ja päättivät vaihtaa uuteen ja se tapahtui tällä kertaa meidän kautta. Ja syy on se, että me otetaan todella niitä vaihtokoneita ja mielellään hyväkuntoisia vaihtokoneita otetaan kerran. Märhältä saatiin sellainen ja nyt se on meillä fiksissä ja uskotaan, että myydään tässä talven aikana. Eli tosiaan teillä löytyy käytettynä nyt hyvä laite seuraavaan asiaan. Löytyy ihan samanlainen, juu, vuosimalli vähän eri. Kerropa vähän lisää tuosta 120, mikä on taustalla, niin mitkä on sen vahvuudet ja ominaisuudet? No 120, siinä mielessä urakoitsijakone, vahva kone ja ehkä niin kuin se myydyin kone. Ja sitä on Metso kehittänyt ja se on luottamuksen saanut ja kyllä se näissä piireissä on se vahvin tekijä. Käytännössä sama kone kuin 106, mitä me ollaan tuolla rotaattorilla paljon vuokrafliitissä pyöritetty, mutta sitten pykälää isompia. Sopii tämmöisiin prosesseihin paremmin. Ja tosiaan vuokrafliitistä löytyy myös näitä laitteita? Joo, meillä löytyy sitten myös 120 vuokrafliitistä ja hyvin on sekin kulkenut. Eli silloin kun on seulalla ja murskille tarvetta, niin ehdottomasti yhteyttä Niemiseen ja rotaattoriin. Joo, kyllä se näin on. Mielellään tehdään kauppaa. Kiitoksia paljon. Kiitos. Kaikenlaisiin töihin soveltuva Develonia saa myös ratavarustuksella. Seuraavassa Hiatalon Vesa kiskoo meille siitä tarinaa. Me ollaan lähdetty Veskun kanssa radalle, eikä mihinkä tahansa radalle, vaan Lempäälän radalle. Täällä on rautatiet ja ratakone. Juuri näin. Ja se on siinä maanrakennushommissani aikansa kaivaa kuoppia ja silottelee ja puskee, niin sitten saattaa ruveta tekemään mieli kiskoa välille. Nyt on välineet siihen löytyy meiltä tämmöinen 170 railimalli, 9 C-luokan ratakone, niin kuin avaimet käteen valmiina. Kuinka nyt kun tämä on raili, niin onko tämä nyt sitten nainen vai henkilö? Kyllä, eihän me voida enää eritellä, että se on henkilö, naisoletettu. Kyllä. Kerropa vähän lisää tästä railista, mitä tässä on kaikkea varustetta, täällä on vähän. Eli perustanahan siinä on tämä meidän varmasti markkinoiden paras pyöräalusta, ne 170 seiskasarjalainen, johon sitten on Pome tehnyt kiskopyörävarustuksen varustuksen ja sitten siinä on meidän omaa käsialaa oleva kuormanvalvontajärjestelmä, että saadaan sekin sitten hoidettua omin voimin, jos siinä jotain tulee, niin kun nykysäädöksillähän näiden kaataminen on likimain mahdotonta, jos vain järjestelmä on päällä. Eli tämä on teidän Real Masinerin varustelmakone, eli tehty suomalaisiin tarpeisiin. Kyllä, tämä on meidän omaa käsialaa ja näistä on paljon kokemusta. Näitä on niin kuin vanhan hyväksynnän mukaisia Duusanin ratakoneita on perusti Suomessa töissä. Ja nyt oli tämä, kun muuttui nämä säädökset uusiksi, niin siinä oli vähän tekijöistä pula, että kuka näitä tekee, sitten raapastiin omin pikkukätöisensä. Ja Suomestahan ei kisko lopu aivan heti. Ei lopu, sitä riittää. Niin kuin alusta loppuun asti. Mennään ristiin rastiin joka suuntaan. Kyllä, juuri näin. Niin siinähän on semmoiselle miehelle, jolle maantie ei riitä, niin sitten pääsee vielä tänne. Eli jos on kova kiskomaan, niin tällainen kannattaa Just näin. Siinä on helppo ratkaisu. Ja tämä on nyt meillä Enkonin tiltillä varustettuna, että siinä voidaan vielä muutoksia tehdä. Liitin tyyppi on tuo NTP, mikä nyt on vielä aika yleinen tuolla ratahommissa. Että niistä puolia räätälöintiä voidaan tehdä ja syntyy se toinen kokonaan uusi konekin vielä. Mitenkä tämä ero on niin kuin hinnallisesti esimerkiksi normaali kaivinkoneesta? Kyllä siinä jonninmoinen ero kertyy, että sanotaan tämmöisen koneen tarvitsijalle hinta on erittäin sopiva, mutta joka ei tämmöistä tarvii, niin ei kyllä ostakaan. Siinä on niin paljon tuli nyt tähän uusiin säädöksiin nähden, niin siihen tuli tämä kuormanvalvontajärjestelmä kaikki, niin se on kuin yö ja päivä vanhaan malliin nähden. Ja toihan on tarkkaa hommaa ja aika aikataulutettua hommaa tuolla kiskoilla, ettei jää vähän isomman putken alle. Siellä on tosiaan aika tarkkaa se, että sieltä pitää tulla poiskin niin nämä järjestelmät, että ne myös toimii. Että se on tässä ollut meillä suunnittelun lähtökohtana, että se on tämä meidän keliolosuhteet on mitä on. Kone pääsee radalle ja poiskin sieltä aina tarvittaessa, niin se ei Joo, se on sanktiot on aika suuret, jos sinne jäädään on, se on, se on, junakuski on aika pahoillaan, jos se kopsahtaa se kauha siihen junan keulaan, niin
sen tietää, että siinä alkaa iso haloo sen jälkeen. Eli nykyisin se on estetty, kun on vierekkäiset raite, niin sinne pannaan rajoittimet päälle, niin se estää ylävaunun kääntämisen, että sille ei periaatteessa voi mennä tuota naapurikiskon puolelle, jos se on vaan sieltä estetty. Teidän suunnittelema kuormanvalvonta pitää huolen siitä, että homma toimii. Kyllä, ja turvallisesti. Näin on. Eli sitten kun ratakonetta vaille, niin onko tämä yksilö, niin onko tämä jo myyty vai onko tämä tästä? Tämä on vielä vapaa lähtemään tästä, että se on nyt hiljattain lopullinen katsastushyväksyntä on tullut siihen, että kone on nyt niinku rehellisesti suoraan valmis töihin. Eli sulle vaan puheluun, niin lähdetään radalle. Ehdottomasti. Jos se tuntuu siinä, että ei niinku tätä konetta ei saa millään mielestään, niin meiltä sen saa. Mut ja nopeasti. Tähän sellainen kaupanpäällinen, että kun ostaa sulta tän, niin läheekö asiakkaankaan radalle sitten? Varmasti. Siihen sisältyy kyllä semmoinen ratatsekki vielä. Eli mennään ihan lähijunnat ja kaikki. Kyllä. Joo. Ei mitään epäilystä siitä. Kyllä. Eli Veskulle soittoa. Kiitoksia. Kiitoksia. Sähkökäyttöisillä työkoneilla tehdään jo monenlaisia hommia tehokkaasti. Ja niillä hoituu myös Oulun Kärppien LED-valojen asennus Raksilassa. Me saavuttiin Enrentin kanssa Ouluun ja taustalla on Oulun Energia-areena. Mitäs me mennään sinne katsomaan? Jaa, tänään ei näy hyvää kärppäpeliä, mutta mennään kuitenkin katsoa yhteistyötä Kärppien kanssa. Me saatiin haastattelu Oulun Kärppien Ilkka Mikkola. Morjens Ilkka. No morjesta. Teillä on täällä Oulun jäähallilla ollut tällä viikolla vähän uudistustöitä. Mitä te olette täällä touhunut? No joo, meillä on tämmönen huikea nosturi täällä nyt käytössä. Itse asiassa kaksi yötä, että ensimmäinen yö tehtiin Liigan ja Weishockeyn operaatiota, laitettiin kameroita, jotain sensoreita kattoa, että pystyy sitten niin kuin ottelutekniikka käyttämään niitä hyväksi. Ja seuraava yö meillä tullaan asentamaan sitten niin meidän Kärppien peliin niin laservaloja tuonne kattoon myöskin. Ja sitten niin sama härveli on käytössä, niin uskotaan, että pärjätään hyvin tämän kanssa. Enrent on teidän pitkäaikainen yhteistyökumppani ja Enrenthän vuokraa nostimet kaikkeen töihin. Ja mikä on tärkeä asia tänä päivänä myös Enrentille, niin on tämä ympäristöystävällisyys. Ja tämä on täysin nollapäästöinen kone, eli sähkökäyttöinen kone. No, kyllähän halliympäristöön tullaan, niin mieluummin sähköä, ei tule mitään päästöjä. Meillä on halli käytössä 7:00–22:00 aivan joka päivä, niin mieluummin sillä, että siellä ei mitään päästöjä, katkuja ilmassa, niin tässä on loistava esimerkki hyvästä koneesta, mitä pystytään yhteistyössä sitten käyttämään. Enrent tosiaan on ensimmäinen nostivuokraamo Suomessa, joka tekee tätä päästöjen kompensointia ja on mukana hiilinielurekisterissä. Mutta Kärpät on ollut jo myös tässä rekisterissä muutaman vuoden mukana. No joo, meillä on sama yhteistyötaho hiilinielurekisteri ja me ollaan 3 vuotta kompensoitu. Tietysti meidän kohdalla me ollaan pitkämatkalaisia, niin meidän matkustamista, lentomatkustamista, bussimatkustamista ja kompensoidaan sitä sitten tuon hiilinielurekisterin kautta. Ja tietysti se on tärkeää tässä ajassa, tässä maailmassa ja myös Suomessa tärkeä asia. Kärpät on ollut monessa asiassa jääkiekossa ja urheilussa edelläkävijä Suomessa, niin tämä on varmaan yksi asia, missä te haluatte olla myös kehityksen kärjessä. No kyllä mä luulen, että me ollaan tässä niin kuin ihan etulinjassa liigassa ja halutaan olla myös kehityksessä mukana. Että monessa tämmöisessä niin kuin teknisessä kehitysaskeleissa, mitä liigassa, niin kyllä me ollaan siellä etulinjassa. Että on erilaista lediä, on jääledia ollut ja monessa ollaan oltu mukana. Ja sitten niin, tietysti niin kuin yritykset menee eteenpäin ja tekniikka menee eteenpäin, niin jossain suhteessa ja jossain ajassa niin niitä näkyy tuolla maailmalla. Ja me ollaan aina ylpeitä, jos me ollaan saatu olla siinä etulinjassa mukana. Ja se on hienoa, että teidän yhteistyökumppanit on ylpeitä Kärpistä ja te olette myös ylpeitä teidän yhteistyökumppaneista. No joo, kyllähän tällä haetaan aina semmoista niin kuin win-win tilannetta, että silloin kun Kärpät pärjää, niin silloin myös kumppanit pärjää, mutta myöskin toisinpäin, että monesti parasta yhteistyöstä tehdään silloin, kun se on molemmin puolesta, että vastataan toisen tarpeisiin. Me toivotetaan Kärpille tsemppiä loppukauteen ja kiitoksia haastattelusta. Kiitos paljon. Nyt päästiin tänne sisätiloihin ja me ollaan tässä niin sanotussa valmentajahaastattelussa, niin meillä on taustalla toi litiumkäyttöinen ajettava teleskooppipuomi nostin, eli Q-kulkija. Mä olin nimeltään Zoom Lion CT26JE. Se on ollut parin päivän ajan täällä Raksilan jäähallissa apuna anturitekniikan lisäämisessä ja laserlaitteistojen asennuksissa hallin katorajaan, niin minkälainen palaute on koneesta tullut?
Joo, ensinnäkin tämä on tietysti tämä jäähalli on semmoinen aika haastava. Jää ei saa mennä pilalle ja muuta, niin meillä on tuossa koneessa on noi vaaleet sisäpyörät. Se on ollut semmoinen ensimmäinen asia, mutta oikeastaan oleellisinta on siinä, ja paras palaute on tullut, että tämä on just oikein kokoinen kone tähän. Just oikein kone tähän, niin kuin tähän työn suorittamiseen. Päästään tästä jäältä, niin päästään ihan tuonne ylös, aivan katsomon perukoille saakka laittaa, kun katorajaan laitetaan tuommoisia laservaloja. Ja se, mikä tässä on ollut ideana tietysti se, että niin kuin polttomoottorikoneista, niin niistä aina tulee jotain katkuja ja niistä mahdollisesti jotain sitten pääsärköä ja muuta, niin nyt ei tule katkuja, ei minkäänlaista päästöä. Elikkä se on täysin päästötön ja lähes äänetön. Tietysti nuo piippaukset kuuluu, kun kone liikkuu ja tärinätön ja värinätön. Ja sitten kun se on tuollaisilla taajuusmuuttajilla liikkuva, niin se on erittäin niin kuin varmatoiminen ja helppo käyttää tuo kori tuolla ja iso korikuorma vielä menee sinne. Nyt kun ollaan lähes keskiyöllä täällä, koska jäävuorot on loppunut, niin aamulla kun tänne tulee seuraavat käyttäjät, niin ne tulee puhtaaseen ilmaan. Joo, kyllä. Joo. Eli se oli taas toinen myöskin semmoinen asia, että haluttiin niin kuin se, että kun jää on käytössä aamu, onko se nyt kuudesta, niin aina tuonne puoleen yöhön suurin piirtein saakka, niin seuraavat käyttäjät, jotka tulee tänne, niin ei tarvitse olla mitään ylimääräisiä tuuletuksia. Että tämä on täysin puhdas tila, ainakin näistä pakokaasuista ja mahdollisista tämmöisistä hiukkasista. Ja tilaajana tässä on Oulun Kärpät liigajoukkueen, niin oliko heillä jotain vaatimuksia koneen suhteen? Oliko heillä tämä päästöttömyys yksi juttu? Joo, eli mehän ollaan niin kuin kumppaniyritys Oulun Kärppien kanssa, eli molemmilla on vähän tämmöistä oululaista taustaa ja Pohjois-Pohjanmaan taustaa, pohjoisen taustaa, niin arvomaailma on samanlainen, eli Kärpät lentää paljon, ne haluaa myöskin niin kuin olla mukana näissä ympäristötalakoissa, vastuullinen, samoin ne haluaa myöskin niin kuin kumppaneista, ja me satuttiin osumaan tähän vielä vastuullisena ja hiilineutraalina toimijana, ja kun meillä löytyy vielä täysin sähköinen, täysin päästötön kone tähän, niin mikäs siinä? Siinä kaikki natsas kohdalleen. Ja Kärppien slogani on tänä vuonna pohjoinen on meissä, niin se on myös N-Rentissä. Joo, kyllä. Kun N-Rentinkin tausta on täällä pohjoisessa ja täällä Oulussa, niin voidaan sanoa sillä tavalla, että pohjoinen on myös meissä. Ja sitten yhdessä mennään tänään Raksilassa puhtaasti korkeammalle. Nyt otettiin haastattelu Perttusen Miro Morjesta. Morjes, morjes. Sä oot täällä asentamassa näitä uusia valoja ja systeemejä, niin oliko ensimmäinen kerta, kun olit Zoom Lionin alla? Joo, en ole tämmöisellä koneella ennen ajanut, mutta näin niin kuin ensivaikutelma on äärimmäisen hyvä. Mikä on vahvuudet, kun ollaan tällaisissa ahtaassa tiloissa jäähallilla, niin mitkä on sellaiset asiat, mitä näissä koneissa arvostaa? Se, että se on ketterä kulkemaan. Tännekin kun tullaan tuosta pienestä räppänästä ja siellä tehdään 90 asteen kulma, mistä se käännetään niin kuin ahtaassa hallissa, niin on siinä oma haasteensa toki olemassa, mutta tämä taipuu nätisti sieltä. Ja se mitä mä tykkään tässä koneessa, niin se yltää tuonne ihan niin kuin kattoon asti. Joo, eli täällä pystyy tekemään kaikki työt täällä hallilla. Tämä on se kone, millä pystytään tekemään kaikki täällä, mitä täällä tarvii tehdä. Nyt asennetaan lasereita seuraavaksi, eli täällä ruvetaan vetää lasershow tässä pelejä ennen vissinkin. Joo, tehdään semmoinen vähän uudenlainen show tänne, että mitä täällä ei ole ennen ollut. Se on hienoa, että Kärpät on monessa asiassa edelläkävijä, niin kokeillaan aina kaikkea uutta, niin mun mielestä se on hieno juttu, että tuodaan vähän elämyksiä katsojille. Totta kai. Ja se, että ihminen, joka tulee tänne, niin se ostaa lipun. Ja se on niin kuin lippu jonkunnäköiseen urheilutapahtuman elämykseen kuitenkin. Ja varsinkin tämä niin kuin isompi massa, joka tulee peleihin, niin ne hakee justiin näitä elämyksiä, niin kuin, mitkä on pelin ulkopuolisiakin juttuja. Niin. Kyllä, totta kai. Nyt rupeaa täällä valot välkkymään, niin mennään katsoa, mitä täällä rupeaa tapahtuu. Joo, ei katsota tuonne ylöspäin ollenkaan. No niin. Eerikki Peltokorpi vastaa Oulun Kärppien tehosteista näissä kotiotteluissa. Ja taustalla pyörii uudet laserit, joita on tänään tuolla Zoom Lionilla asennettu. Niin mitä kaikkea uutta teille on tulossa? Yksi laserkone on tulossa tällä hetkellä tuonne kattoon. Saadaan vähän alkusouhun uutta tekniikkaa, pystytään piirtämään kuvioita jäälle.
sä vastaat Kärppien liigajoukkueen kaikista näistä sisääntulohommista sun muista ja kaikista efekteistä. Niin kaikki erikoinen. Kaikki erikoinen. Minkälaista hommaa se on? Kuinka paljon saa soveltaa? Aika paljon saa käyttää niin kuin vapaata luovuutta täällä. Jos Oulun Kärppien ottelut on tuttuja, niin meillähän on täällä savukoneita pitkin hallia, mitkä laukia, kun tehdään maaleja ja muuta vähän tämmöistä, mitä ei ehkä normaalisti SM-liigahalleissa. Se on varmaan mielenkiintoista hommaa, kun saa itse vähän niin kuin suunnitella ja päättää, mitä täällä tapahtuu. Joo, se saa olla vähän semmoinen hullu professori tyylinen, että pystyy aika vapaasti ideoimaan, että toi olisi siisti. Voidaanko se tehdä? Voidaan tehdä. Ja sitten kun jotain uutta tehdään, niin kuinka tarkalla mielenkiinnolla sä katsot yleisön reaktiota? Kyllähän se kiinnostaa, koska yleisöä vartenhan tätä showta tehdään. Ja varsinkin niitä lipunostajia ja sellaisia, jotka tulee niin kuin ensimmäistä kertaa halliin, niin ne pitää saada tulemaan toiseenkin kertaan, niin nämä on tärkeitä juttuja siinä. Joo, heille pitää saada tehtyä se wow-efekti, että he saadaan tulemaan toisenkin kerran hallille. Ja kuitenkin se on niin kuin se juttu, mihin me pystytään vaikuttamaan, että urheilushan on vähän se ja jääkiekossa varsinkin, että me pystytään aika pitkälle vaikuttamaan kaikkeen muuhun, paitsi siihen, mitä kaukalossa tapahtuu, että peli määrittää ja päivän kunto sen sitten. Joo, peliin ei voida vaikuttaa mitenkään. Siihen voidaan vaikuttaa, että minkälainen show meillä on täällä ja niin kuin, miten se ihminen kokee sen ottelutapahtuman kokonaisuudessaan. Tosiaan olette eilen yöllä ja tänä yönä, eli ollaan keskiviikkoa ja nyt ollaan torstaissa, niin asennellut näitä, sinne tuli ilmeisesti vähän seurantajuttuja tuohon liigalle ja nyt laitettiin laserikatto. Joo, sinne tuli tuon Vaishokeen puolesta tuli muutama kamera, parantavat omaa järjestelmää, tekevät jotain isoja uudistuksia sinne, mitä ei vielä ihan tiedetä, että mitä kaikkea sieltä on tulossa, mutta jotain varmaan, mitä nähdään sitten Maikkarin lähetyksessäkin ehkä tilastoinnin puolelta. Ja ehkä myös tulevaisuudessa paitsiohaasto tulee näiden kautta. Joo, näin olen ymmärtänyt, että niin kuin siihen käyttöön haetaan. Mutta teillä on toi Zoom Lion ollut tänään ensimmäistä kertaa täällä, nyt sähkökäyttöinen N-Rentin kone, niin miten se on suoritunut teidän hommista? Paremmin kuin odotin. Tai sanotaan näin, että ei ollut odotusarvoja. Tietenkin on vertailukohtia dieselkoneisiin, niin todella hyvä. Niin kuin siihen nähden, niin kuin dieselikoneeseen nähden parempi, ei ole katkua, ei niin kuin mitään ihmeellisyyttä. Se, mistä digataan todella paljon, pystyt säätämään portaattomasti nopeutta. On muutakin asentoja kuin nopea ja hidas puoli. Ja koris on nostokykyä riittävästi, että sillä pystyy vaikka kaksi tekemään samaan aikaan töitä. Joo, ei tule se vastaan, että siellä pystyy olemaan sekä miehet että tarvikkeet, että pystytään nostamaan lampuja. Ei tarvitse yhtä kerrallaan nostaa, voidaan ottaa useampi lamppu koriin, ennen kuin alkaa painorajat huutamaan. Kyllä, ja me tullaan katsoa jossain kohtaa Kärppien peliä, niin nähdään sun efektejä. Nehän näkyy myös sitten TV:nkin kautta, kun katselen ne jonkun verran, niin ehdottomasti. Ja kiitoksia, että teette tällaista hommaa. Se on tärkeä juttu näin urheilusaralla, että ihmisillä on elämyksiä. Kyllä. Ja kiitokset, että päästiin testaamaan sähkökonetta. Tiedetään jatkossa, mitä konetta tällä sitten käytetään. Ja tiedätte, mistä se voi tilata. Kyllä. Kiitoksia. N-Rentiltä. Kyllä. Nyt käydään pikaisesti mainostauolla. Nähdään pian! Jan Forsten KH-kone, terve! Talvi tekee tuloa ja me päätettiin myydä Janmarin minikaivinkoneet nyt pois. Tässä on ensimmäisenä Bio33, erityisesti viherrakentajille ja salaoja urakoitsijoille tarkoitettu todellinen tehopakkaus. Sitten meitä löytyy seuraavana Janmarin biosarjaa Bio27. Tämä on maksimikoko, mitä sä pystyt vielä peräkärryn päällä kuljettamaan. Näppärän kokonsa puolesta sopii erityisesti ahtaisiin paikkoihin. Sitten meillä on biosarjaa Bio23. Tässä erikoisuutena on levenevä alavaunu. Alavaunu on kapeimmillaan 1,38 m ja levenee aina 1,55 m asti.
Ja Viosarjan erikoisuutenahan on, peränylitystä ei ole lainkaan, joten ahtaiden paikojen kuningas. Sitten käydään kattoo vielä sokerina pohjalla. Janmarin SV15. Se on 1,5-tonninen hytillinen kaivinkone. Ja niin kuin hintalapusta näkee, se myydään nyt oikeaan hintaan. Tervetuloa ostoksille! Ja tervetuloa takaisin hyvien uutisten pariin. Seuraavaksi on vuorossa Metsälän kuulumisia. Sampo Rosenlew on lähtenyt työnäytöskierrokselle ja tällä viikolla oltiin Oulussa, missä Metsäpäivässä vieraili oikein mukavasti väkeä tutustumassa uusimpaan kotimaiseen metsäkoneteknologiaan. Esittelyssä on uusi tehokas harvesterimalli HR56 ja järeä 8-pyöräinen HR86 harvesteri sekä suosittu FR48 ajokone, joihin pääsee tutustumaan ensi viikon keskiviikkona Kuopiossa ja seuraavan viikon keskiviikkona Karkkilassa. Kannattaa siis lähteä ehdottomasti paikan päälle. Lisätietoja löytyy Sampo Rosenlewin Facebook-sivuilta. Stora Enso on allekirjoittanut sopimuksen sahaja- ja jalostusyhtiö Junnikkala Oy:n koko osakekannan ostamisesta. Yrityskaupan tavoitteena on turvata kustannustehokas puunhankinta Stora Enson Oulun pakkauskartonkitehtaalle ja tukea Stora Enson puutuoteliiketoimintaa uusilla tuotantolaitoksilla. Junnikkala Oy on suomalainen sahatavaran ja puujalosteiden valmistaja, jonka tuotteet on suunnattu sekä Suomeen että vientimarkkinoille. Sillä on Suomessa 3 sahaa, mukaan lukien uusi huippuluokan saha, joka sijaitsee alle 10 kilometrin päässä Stora Enson Oulun pakkauskartonkitehtaalta. Kauppa vahvistaa konsernin puunhankintaa ja vakiinnuttaa yhtiön asemaa tukki- ja kuitupuun hankinnassa Itämeren alueen puumarkkinoilla. Stora Enson vuotuinen puunhankinta Suomessa kasvaa kaupan myötä noin 1,7 miljoonaa kuutiometriä ja konsernin sahauskapasiteetti nousee noin 700 000 kuutiometriä. Ennen mainostauka tärkeä muistutus, nimittäin huomenna lauantaina 2.11. järjestetään Iitin Kausalassa todella mielenkiintoinen Metsälän tapahtuma, missä 10 näytteleasettajat esittävät laajasti alan kalustoa ja palveluita. Tapahtuma-alue sijaitsee Kausalan juna-aseman välittömässä läheisyydessä osoitteessa Asemantie kautta Sahatie. Tapahtuma-aika on kello 9-15 ja luvassa on useita työnäytöksiä sekä paljon muuta, joten kannattaa suunnata huomenna ehdottomasti Kausalaan.
tervetuloa takaisin uutistudiolle. Nyt on vuorossa kuljetusalan hyviä uutisia! Naaran kuljetushuolto keskittyy erityisesti puutavara-autokaluston huoltoon ja varusteluun Naarajärvellä, minne pääsemme nyt tutustumiskäynnille. Naaran kuljetushuolto Naarajärvellä Pieksämäen kupees pitää kaiken kuljetuskaluston, tikis vai mitä, Jyrki? Joo, kyllä. Kaikki, mikä liikkuu tällä alueella, niin koitetaan hoitaa pois. Ja jonkun verran kärrimerkkejä on ja oikeastaan kaikki huollot tehdään niihin ja takuremontit. Myös nostorimerkit on kaikki halussa. Eli kuorma-autoyhdistelmät, niin kuin puskurista puskuriin voidaan näin sanoa, niin sekä huollot, asennukset ja muuta, niin hoituu yhdessä paikassa. Kyllä, kaikki hoituu tässä. Katastusta myöten, kun saadaan katastettua ja nostorin tarkastukset ja mitä vaan liittyy. Mikäs teillä on historia, mistä teillä toiminta alkoi? Historiahan, että mä itse oikeastaan ollut tuommoinen puutavarayrittäjä ja ollut siellä töissä. Mitähän se nyt voisi olla? Onhan sitä tullut tehtyä sitä hommaa 17 vuotta ja 10 vuotta oli siellä yrittäjänäkin. Ja sieltä se on varmaan lähtenyt, että tämä korjaamo tuli sivussa tehtyä, kun korja oli jo siellä firmassa näitä vehkeitä. Ja nyt on tämä puulaatakin kasvanut aika mukavasti. Ja sitten tosiaan, niin kuin tuo takana pauhaa moottorit, niin täällä korjataan ihan kaikki. Ja sitten teillä on paljon myös nosturiasennuksia ja muuta, niin kuin uuden kaluston laittamista. Uutta ja vanhaa ja tosi paljon uuttakin ollut, että nostoria menee ja eka huoltoja tehdään. Ja te olette puutavara-autoihin oikein erikoistunut. Iso osa teidän asiakaskunnasta on niin tukkiautoilijoita. Se varmaan johtuu minusta itsestä, että kun on sieltä lähtöisin, niin sitä hommaa tehnyt, niin tätä hommaa haluaa jatkaa. Ja tietää, että siellä on aina tekemistä. Kärrissä tai autossa tai nostorissa, niin kaikki löytyy. Ja tällä alueella Suomeen niin puuautoja on muuten aika paljon ajossa. Tämä on hyvä paikka. Tämä on hyvä paikka ja meillä on semmoinen rinki, noin, jos tästä pyöräyttää harpilla, niin semmoinen 150 kilometrinen rinki asiakaskunta. Että, ja ohikulkuliikenne menee hienosti tästä ohi. Että ihan saattaa tulla mistä vähän päin vaan tänne ajoneuvoja. Ja teillä on viimeisen päälle tilat täällä niin kuin korjaamiseen ja uuden kaluston asentamiseen, niin te olette laajentanutkin näitä hiljattain. Me ollaan laajennettu ja panostettu just mitä meillä on puutteita, raana, nosturit ja niitä pitää olla aika paljon. Joku miettii, että miksi me ollaan niin paljon niitä laitettu tähän halliin, mutta kun tämä on puutavarapainotteinen homma, niin pystytään rungosta nostelemaan kärrilöitä ja nostoreita ja kaikkea sinne liittyvää. Ja ledivalot on katos ja muuta, että täällä on ihan viimeisen päälle tilat työskennellä. Kyllä. Ei tilosta voi valittaa, että onneksi tää löytyi tämmönen halli, että vähän rempattiin vaan tätä. Mites kun te teette viimeisen laajennuksen, niin mitä palveluita teillä on viime aikoina tullut lisää? Eli meillähän tuli katastuspalvelu ja jarrusovitukset ja kaikki mitä liittyy katastukseen. Ja sit käy tuo Dekran katastusporukka käytössä katastamassa. Että. Sitten löytyy pesuhalli. Ja pesuhalli tehtiin vielä sinne perälle, että nyt meillä on kaikki tässä. Täyden palvelun talo. Kyllä. Ja sitten tietenkin, kun kalustoa korjataan ja laitetaan, niin varaosia ja varusteita tarvii, niitäkin teiltä saa ostaa. Joo, meillä tuo varaosapuoli ja varasto meinaa aina vähän kasva ja paisuva. Me kun ollaan täällä vähän sivussa kaupungissa, missä on noita isompia liikkeitä, mistä saisi osia nopeammin, niin meillä on vähän oltava pakko omaa varainen, että kyllä me niin kuin löytyy jonkun verran merkki osaa meiltä hyllystä, että päästään pitkälle. Ja viimeisen päälle kaikki varastoautomaatit, kaikki investoitu, niin homma hallinnassa. Joo, kun varasto meinaa mennä pienentyään, niin varastoautomaatti antaa vähän lisää apua siihen. Minkäsmoinen porukka teitä on täällä Naaran porukkaa hommi? Joo, meillä on varmaan, jos muistan, niin nyt on porukkaa vähän lisääntynyt ja kaksi oppisopimuksellakin. Meitä on mekaanikkoja, onko niitä 12. Sitten myynti, Lassi hoitaa myyntiä ja minun poitsu on tuo Valtteri työnjohossa ja Joonas on varaosissa. Ja hyvä henki porukalla. Hyvä henki ja vaimo hoitaa tuon yläkerran. Se on hyvä, että niin kaikki asiat pysyy kunnossa. Kuinkas, minkä monen vuosi teillä on tänä vuonna täällä Naaralla ollut? Hyvä vuosi, pikkusen läjäpäissä työt, mutta meillä on ollut aina hyvin töitä, mutta nyt on pikkasen ylipuukkausta, mutta kyllä tästä selvitään. Mutta se on ihan varma näinä aikoina, että se on parempi, että on töistä ylipuukkausta kuin ali. Että. Joo, tämä on helpompi tälleen. Näinpä on helppo pyörittää, kun on pikkusen painetta. Oo, ja pitää olla tyytyväinen tilanteeseen. Te olette hyvin hoitanut asiakkaan, kun on noin paljon töitä. Ei voi valittaa. Pitää olla vaan tyytyväinen tähän. Meillä on hyvä porukka, tosi hyvä tiimi.
Ja te olette ruvennut panostamaan tosissaan tuohon puutavara-autojen päällirakentamiseen, niin viime vuosina, varsinkin viime aikoina, niin käydään katsoa sitä Lassia tuossa toisella puolella asennushallissa, mitä siellä tapahtuu. Lähdetään ehtimään Lassia ja nyt meillä on alumiinista ja metallista, niin lähdetään katsomaan mitä me löydät. Käydään, kiitos. Ja nyt saavuttiin tänne puutavara-autojen varustelupuolelle, niin Lassi, teillä on täällä ihan oma osasto tähän hommaan. Joo, meillä on tässä pari pilttuuta, missä pystytään varustelemaan ja kasataan tässä metsätekin päällivarustetta sekä metaltonin rautasta päällirakennetta sitten ja niitä työstetään tällä hetkellä. Eli löytyy puutavara-autoihin sekä alumiininen että sitten erikoisteräksinen varustelupaketti jatkossa. Kyllä löytyy ja toteutetaan asiakkaan tarpeista, että minkälaisen paketin vaan haluaa, niin sellaisen saa meiltä. Eli kaikkia tehdään? Kaikkea mahdollista. Teillä on aika pitkä historia ja oikeasti pitkä jo puutavara-autovarusteluissa. Kyllä, taitaa olla ensimmäiset valmistunut siellä 2010 ja sieltä enempi ja vähempi touhuttu koko ajan niiden kanssa. Että. Ja nyt sitten tosiaan niin noin Metaldonin teräksiset ja sitten Metkoste lanseeraa sitten tämän Metsätekin kanssa tämän alumiiniyhteistyö. Kyllä, että uutena Suomessa saatiin huoltopiste tänne ja nyt kasataan tässä sitten meillä niitä, että saadaan niin sanotusti made in Suomi. Ja sitten niin löytyy tosiaan, teillä oli pihastosautoja jonos tulos ja täällä on useampi työn alla, niin teillä on käynyt päällirakennekauppakin. Joo, meillä on käynyt kovaa kuhina, että tonne helmikuulle asti on jonoa tällä hetkellä, että ihan kovaa on kysyntä. Eli ensi vuotta jo talvea myydään, mutta ei sinne nyt niin pitkään, että voidaan sanoa, että melko nopealla toimitusajalla saa varusteen edelleen, vaikka teillä on tahti tämä. Kyllä, ja pyritään soveltamaan asiakkaan mukaiseksi aikataulua aina. Palvellaan jokainen asiakas. Ja näitä tietenkin asennellaan sitten ihan mihin vaan kuorma-automerkki. Kyllä, kaikki. Kaikki palvellaan. Volvo, Scania ja päämerkit meillä, mutta kaikki palvellaan. Ja sitten tämä tukee varmasti hienosti, kun on tuo nosturiasennukset muuta, niin joo. Saa kumminkin kokonaispalvelua hyvin kyllä. Laajasti, huollot ja kaikki, niin samasta osoitteesta. Kyllä. Nosturimerkit, kaikki kolme, niin huolletaan ja asennetaan tässä, että mitä vaan asiakas haluaa, niin siihen pyritään. Päällirakenteista vielä sen verran, niin mikä siellä tänä päivänä, kun puutavara-autoilijan kanssa sinä keskustelet, niin mistä päällirakenteessa jutellaan? Mitkä asiat puhuttaa? Painot puhuttaa ja materiaalit ja eri räätälöinnit, että lisää varusteita menee aivan laidasta laitaan, että tapauskohtaisesti. Ja sitten kun tuote on näin hyvä, niin hinnasta ei tarvitse jutella, että se on sivuseikka. Ei, hinta on aina sivuseikka. Ja siihen löydetään aina ratkaisu, eikö? Aina löytyy hintaan ratkaisu. Mutta tosiaan niin jatkossa niin, ja edelleen niin teiltä täältä laadukkaat teräksiset ja nyt myös alumiiniset päällirakenteet. Kyllä, molemmat materiaalit. Ja ympäri maata palvella asiakkaita. Kyllä, että viimeisimmät autot on mennyt lähiseuduille ja Rovaniemelle kanssa, että on ihan laidasta laitaan suuntaan. Eli nyt kun tulee tarvetta uudelle puutavara-autolle, niin Lassiin yhteyttä. Ja lisäksihän teillä onnistuu täällä sitten tietysti päällirakenteiden kaikki remontit. Ja jos haluaa siirtää hyvän runkorakenteen seuraavaan autoon, niin eikö sekin onnistu? Kyllä, että tapauskohtaisesti niin pystytään myös siirtämään varusteita. Pyritään palvelemaan asiakas myös tällaisessa kustannustehokkaassa ratkaisussa. Se on hyvä, että löytyy vaihtoehtoa. Jatko niitä entistä enemmän, niin tämä on loistavaa palvelua. Kyllä. Ammattilehti kiertää tutustumassa Trailconin varaosamyymälöihin ympäri maata. Nyt esittelyvuorossa Jyväskylän toimipaikka. Jyväskylä on Keski-Suomen alueen todellinen logistinen solmukohta ja sen keskeltä löytyy tietenkin Trailconin myymälä. Morjes Henri. Moi moi ja tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ja te olette ihan oikeasti huippupaikalla täällä Jyväskylässä. Kyllä, me ollaan täällä niin kuin ytimessä Seppälä yritysalueella, mikä kasvaa koko aika. Tänne ympärille rakennetaan paljon yrityksiä ja niille toimitiloja. Ja täällä on tosiaan meillä paljon asiakkaita pelkästään tällä alueella. Että ollaan hyvällä paikalla kyllä asiakkaiden kannalta. Ja Jyväskylän rooli tässä Suomen logistiikassa, niin se on merkittävää, se vaan kasvaa koko ajan. Kyllä, se on juuri näin, että tänne koko aika investoidaan logistiikka tänne. Tulee uusia logistiikkakeskuksia on tullut ja paljon on kuljetusyrittäjiä. Ja muutenkin niin kuin, tämä on just se, niin kuin sanoit, solmukohta, että täältä on tosi paljon niin kuin etelä-pohjois-liikennettä ja sitten on itä-länsi-liikennettä. Tämä on just siinä keskellä, että tänne kannattaa investoidakin asioita.
ja sitten isojen logistiikkatoimijoiden lisäksi, mitkä ajaa runkoliikennettä muuta, niin onhan Keski-Suomen alueella vallan paljon sitten eri kokoista kuljetusyrittäjää. On. Kyllä täällä on pieniä ja isoja kuljetusyrittäjiä ihan niin kuin yksittäisistä autoilijoista isoihin niin kuin konserneihin. Ja sitten meillä on myös tietysti täällä hyvin paljon erilaisia raskaan kaluston niin kuin korjaamoja ihan pienistä nyrkkipajoista isoihin konserneihin asti, että kyllä täältä löytyy kaikki. Ja Trailconilla on pitkä historia Jyväskylässä. Kyllä, me, mitä tuossa jätkät sanoo, että vuodesta 1999 asti on Trailcon ollut ja tosiaan sitten tätä ennen ollaan, nyt ollaan Hulettiellä, tätä ennen ollaan oltu sitten pitkän aikaa tuolla Poratiellä, mutta nyt tässä 2,5 vuotta sitten muutettiin tänne uusiin hienoihin avariin tiloihin, että nyt täällä on hyvä olla ja palvella meidän asiakkaat. Teillä on kunnon varasto täällä ja hieno myymälä. Kyllä. Sanotaanko näin, että ollaanhan tätä niin kuin hiottu hienoksi ja on kaikki niin kuin tip-top. Että toivottavasti meillä on niin kuin, ollaan pyritty, että pidetään asiakkaiden tarpeiden mukaan sitten täällä niin kuin varastossa tavaraa. Että ei mitään ylimääräistä, että just se mitä tarvitaan meidän tähän lähialueen asiakkaalle. Ja sitten nuo liittymät on helppo tulla tähän pitkälläkin yhdistelmillä ja pihassa on sitten kyllä tilaa ihan reippaasti, että vaikka tuli lentokoneella. Juuri näin, että helikopterillakin pääsee tuohon. Meillä on tuossa lääniä tullut, että pääsee vaikka HCT-yhdistelmällä tuohon. Just, ja tiskin takana teillä on sitten niin raudallu ja osaamista. Siellä on kuule monien kymmenien vuosien kokemusta, että siellä meillä on tällä hetkellä Mikko J.P. ja Markku painamassa pyyteetöntä duunia tuolla asiakkaiden hyväksi. Ja sieltä löytyy sitten teknistä tietoa, osaamista, mihin tahansa varaosaajaprojektiin. Juurikin näin. Kuinka sitten täältä asiakkaat hakee myymälästä ja teidän tuosta varastosta ja teillä on sitten Trailconin jakeluauto lisäksi? Joo, kyllä meillä sanotaan, että suuri osa käy täältä niin kuin myymälässä, palvellaan, noutavat, tilaavat joko puhelimessa tai verkkokaupasta, sitten ne noutaa täältä. Enemmän niin missä määrin jaetaan myös tulla meidän pakettiautolla, että se, sillä ei semmoista selkeää lenkkiä vielä ole, mutta aina kun asiakas sitä pyytää, niin se on meillä kuljetusvaihtoehtona kanssa. Ja sitten tietysti lähetetään hyvin paljon niin kuin eri kuljetusyritysten kautta tavaraa tuonne asiakkaalle. Ja teillä on tässä tosi laaja toiminta-alue, mihin te Jyväskylästä Trailconi toimittaa osia. Kyllä. Että se on meillä alkaa etelästä Keski-Suomesta ja päättyy ihan tuonne Pohjois-Savoon. Että meidän asiakaskunta on hyvin laajalle levittäytynyt, että meillä on tosi paljon asiakkaita tällä alueella. Ja kerroit tuossa, että kun ollaan jossakin Iisalmen korkeudella tai muualla, niin teidän verkkokauppa netin kautta, niin tehdään aika paljon kauppaa. Kyllä, se on lähtökohtaisesti sinne, että sinne ei, tai sitten lähetetään meidän päävarastolta tai täältä meiltä niin suoraan asiakkaalle. Että pakettiauto nyt valitettavasti ei sinne asti vielä lähetä, mutta tarvittaessa sinnekin ollaan sitten menty. Mutta logistisesta keskuksesta, niin rahtihan kulkee. Tämä kyllä, se ei siihen se ei jää kiinni, että meillä kyllä sanotaan, että täältä pääsee vuorokaudessa, alle vuorokaudessa, niin ihan sama mihinkä päin Suomeen, niin saadaan tavara kyllä perille. Kyllä. Kuinka sitten, minkämoinen on ollut kaupallisesti tämä mennyt kesä ja kohta mennyt syksykin ja alkava talvi, niin miltä näyttää Jyväskylässä? Toh, kyllä, positiivisia merkkejä. Että tietysti tuo kesä on aina kesää, mutta alkuvuosi oli erittäin hyvä ja tuossa ja nyt kesän jälkeen, kun homma taas piristyy, niin kyllä tässä niin positiivisia merkkejä on. Että toivottavasti tulee hyvää syksyä ja kauppa käy. Ja kohta tulee lunta, niin onko mitään sellaisia hittituotteita, mitä tällä hetkellä myymälästä haetaan? No tällä hetkellä kyllähän me sanotaanko näin, että ruvetaan tekemään näitä vuosihuoltoja, että siellä menee perussuodattimia ja nyt meillä on hienoja lisävaloja täällä sitten syksyn pimeyksiin, niin myynnissä hienolle esille, että kyllä sanotaan, että meillä menee ihan kaikenlaista. Ja Trailconilla oli syystarjouksiakin oikein koottu nippuun ja ne on ilmeisesti ihan tuonne vuodenvaihteen asti. Ne on loppuun asti, että siellä on hyviä tuotteita halvalla hinnalla ja laadukkaita, että tervetuloa vaan ostoksille sitten. Eli vaikka joululahjaksi hakee lisävaloja ja muuta, niin Trailconilta. Kyllä juuri näin. Tämä oli mukava kuulla, niin Jyväskylä sun hieno tekeminen tässä koko kyllä alueella ja logistiikassa ja Trailconilla tietenkin. Ja tuohon tuli niin tuttu asiakas marssi teidän tiskille, niin käydään juttelemaan. Niin kiitos Henri. No niin, kiitos. Ja tänne Trailconin myymälään saapui kuljetusliike Taipaleen Riku, morjes. Morjes. Te teette hyvää yhteistyötä Trailconin kanssa. Joo, kyllä me ollaan oltu pitkään Trailconin asiakkaana vuosien varrella. Ja kuljetusliike Taipaleen tuntee Suomessa kaikki tiellä liikkujat, niin minkämoinen toimija te olette tänä päivänä logistiikassa? Me ollaan tällä hetkellä niin 40 miljoonan liikevaihtoa pyörittävä 150 auton kuljetusliike Keski-Suomessa pääpaikka, mutta ympäri Etelä-Suomea liikutaan.
ja perheyritys edelleen. Kyllä. Ja te olette viime aikoina kasvanut myös yritysostoon kautta, että kalustomäärä on lisääntynyt. Joo, kyllä pienellä yritysostolla vielä tuolta Pirkanmaan alueelta niin laajennettiin toimintaa myös sille alueelle. Pääpaikkona Jyväskylä, Hämeenlinna, Pirkanmaa ja totta kai pääkaupunkiseutu. Ja tietenkin tuollaisella volyymilla kuljetetaan ihan mitä vaan, mutta mitkä teillä on niin kuin pääalueet logistiikan, mitä te viette? No pääasiassa niin kappaletavara on se suurin, sitten sen lisäksi elintarvikkeita ja metsäteollisuus on yksi iso toimija myös meillä. Ja sitten Trailconinkaan, niin teillä on pitkä historia varausissa. Joo, se alkaa jo, niin kuin periaatteessa voisi sanoa, ja ennen minua alkanut se yhteistyö Trailconin kanssa. Ja sitä on tehty pitkään ja Jyväskylän piste on tullut varmaan kaikkein tutuimmaksi, kun pääpaikka on täällä ja meillä on myös täällä oma korjamo, mikä hakee täällä sitten varausia. Eli tosiaan sitten niin täältä haetaan tai Trailconin pojat tuo teille osia korjaamolle, niin mitkä on varausis sellaisia niin kuin pääpainealueita, niin missä on volyymia, mitä teille tulee, minkä musta osaa? No aika paljon tulee niin kuin alusta osaa, huoltotarviketta. Varustellaan omia niin kuin uusia autoja liikenteeseen ja sitten tehdään, niin aika paljon tehdään niin kuin alustaremonttia, jarruremonttia ja sellaista. Ja tämä Trailconin piste sattuu sijaitteen aika lähellä teidän korjaamoa tuota päälogistiikkakeskusta. Joo, olen vähän niin molempien puolessa välissä, että sopivassa iskuetäisyydessä. Kuinkas niin, millä mielillä noin ison logistiikkatalon porukka kattelee tästä talvea ja tulevaan, niin pyöriksi ja pyörät? No, mä ainakin toivotan, että pyörät pyörii ja tehdään kaikkemme, että ne oikeasti pyörii, mutta niin. Sanotaanko, että ei varmaan helppo talvi tule olemaan, mutta koska tämä nyt olisi ollut tämä ala missään vaiheessa semmoinen helppo. Ja tulevaan pitää uskoa teille. Nimenomaan. Uutta kalustoa taas tulos ja lisää varaosia, niin se meinaa sitä, että niin, auto kuluu. Kyllä ne kuluu kumminkin ajetaan koko ajan ja pidetään talouden pyöriä pyörimässä. Niitä menee niitä tarvikkeita niihinkin sitten. Pystytään tarjoamaan palvelua. Kuljetusliikkeelle varmasti sellainen auto, mikä ei kuulu ollenkaan, niin se on huono. Toivottavasti teidän auto kuuluu oikein paljon jatkossa. Joo, ne mitkä ei pyöri, niin ne on sitten korkeintaan museokamppeita, että mitä pidetään sen takia yllä, että pystytään vähän näyttämään, mitä historiaa on. Niitäkin on hyvä olla. Mitäs kun tulit tänne käymään, niin mitä osia tilaatte? Eiköhän se tällä kertaa ollut ihan taas ilmapaljetta ja jarruosaa, mitä piti tulla vähän kyselemään ja katsomaan. Ja kalusto takaisin. Niin kalusto takaisin liikenteeseen. Hyvä. Kiitos, Riku. Kiitos. Korjaamoissa tarvitaan kunnon laitteet ja työkalut, ja niitähän saa Vihuri Tekniseltä kaupalta. Korjaamopuolella varmasti tapahtuu tälleen vuonna 2024 paljon, sillä uusia autoja rekisteröinnit on tuvannut vähän, kuten tiedetään, vähenemään, ja sehän tarkoittaa sitä, että silloin se sieltä vapautuva raha sataa ehkä tuonne huolto- ja korjauspuoleen. Laadi. Ja tietenkin kun lähdetään korjaamoa perustamaan tai rakentamaan tai nykyistä korjaamoa laajentamaan, niin enää ei pelkällä öljyvaihdolla kukaan elää. Eli tarvitaan sitten vähän erikoistumista ja siihen kohtaanhan tulee sitten Vihuri Tekninen kauppa hyvinkin mukaan. Teillähän on tuotteet ihan joka lähtöön vai mitä? Kyllä, joo. Ja sitten tosiaan kun korjaamo pitää sitä rahaakin tehdä ja tietenkin palveluakin myöskin. Yksi on se, että nyt kun sähköautoja on tullut esimerkiksi paljon ja painot lisääntynyt niissä, väännöt on kovia. Niin yksi on semmoinen, että rengastekniikka, rengaspuolen hommat alkaa lisääntyä. Siellä tulee kuluneita renkaita, ihan jopa puoli vuotta ajettua auto tai muuta, niin renkaat kuluu ja rengashommat lisääntyy paljon. Ja siinähän meillä on hunteri sitten ihan laidasta laitaan, niin löytyy huipputasapainotuskoneet, millä saadaan sitten oikein niin kuin rengasjäykkyydet katsottua sitten tällä kuormitustelalla, plus sitten nopea ja helppo itse toi tasapainotustoiminta. Ja sitten tietenkin rengaskoneita löytyy sitten tuonne niin kuin ihan lähestäysautomaattiseen ja sitten tuommoinen vähän edistyksellisempi, että mennään keskikiinnistyksellä kiinni, niin ei vioteta vannetta esimerkiksi yhtään. Ja sitten tietenkin se, että mikä on tärkeä, niin pyörän suuntaus. Eli sähköautollakin, kun halutaan päästä mahdollisimman pitkälle ja halutaan, että pyörät tietenkin on mahdollisimman oikeassa kulmassa, niin pyörän suuntaus, mikä meillä on sitten Hunterin kanssa ollut vahvuutena jo ihan lähemmäs 70 vuotta ollut tässä jo Vihurin piirissä ja sillä ollaan menestytty paljon. Ja mitkä nyt oikeastaan vieläkin ihan suht nykyaikaista tekniikkaa, niin pyöräkiinnikkeet tai kohteet, mitä sitten tutkaillaan tuolta 3D-laitteistosta, niin nopea laittaa kiinni, kestää käyttöä. Jos vaikka putoo, ei mitään elektroniikkaa, mikään ei mene rikki ja ei muuta kuin uudestaan käyttöön.
tänä päivänä onkin totuttu, että kaikki hajoaa jo ennen kuin tiedetään, että on ennen kuin on maassa, joo, nyt jotain meni rikki. Joo, mutta perinteinen mittapää tuossa kun putoaa, niin yleensä jotain on rikki ja sitten melkein kaikki neljä joudutaan kalibroimaan ja siinä on kustannuksia ja homma pois käytöstä jonkin aikaa. Että nämä kestää, ei viota vanteita, ei mitään metallikosketusta, että pidetään siltäkin osin homma kunnossa. Ja kun hunterit tiedetään valmistajana, että tulee tuolta Yhdysvalloista, niin silloinhan siellä puhutaan, että koneet on tehty myös isoihin autoihin, eikä puhuta enää periaatteessa kyllä henkilöautoista, vaan päästään jo sieltä pikapeihin ja kyllä varmaan raskaaseenkin kalustoon. Kyllä, raskaaseen kalustoon ja itse asiassa raskaaseen siitä puheen ollen, niin samanlainen laitteisto on tullut nyt, tai vastaava laitteisto on tullut nyt, ihan nyt justiin ollut ensiesittelyssä Euroopassa ja meilläkin nyt ensimmäinen laite olemassa täällä Suomen maassa, niin vastaava laite vähän leveämmällä kamerapuomilla sitten, niin saadaan sitten kuorma-autot ja kaikki raskas kalustokin mitattua. Mittapäät vähän erilaiset, että on perinteinen kynsikiinnitys, mutta sitten toi vastaava 3D-tekniikka ja kolme akselia saadaan samaan aikaan. 3/4 minuutissa niin saadaan kolmeakselisen tuommoinen pikamittaus tuloste esille. Ja raskaassa kalustossa, kun lähdetään pyöriä suuntaamaan, niin sehän on sinne tulopuolelle aina, kun saadaan akselit ja kaikki linjaa, niin kyllä polttoaineen kulutuksessa tulee merkittäviä eroja. Se on nähty tässä ja itse asiassa tiedän, että monet puhuu vieläkin sen asian puolesta, ja sitä ei välttämättä tuo kentällä otettu niin huomioon, mutta niin joo, varmaan sitä, teillä on tästä hyvin kokemusta. Kyllä, siitä on, ja nyt on keskustellut oikeastaan, me ollaan nyt lähdössä tuohon raskaaseen kalustoon nyt oikeastaan entistä voimakkaammin, varsinkin nyt tämän suuntaushomman kanssa, ja siitä löytyy paljon muutakin tuoteryhmää sinne, niin lähdetään nyt vähän tässä oikeastaan ensi vuoden alkupuolelta, niin lähdetään vähän voimakkaammin sinne. Niin se on tosiaan, niin kuin sanoit, niin se polttoainetalous, että halutaan, että ne menee, akselit menee hyvin ja joku teliakseli siellä, ettei ole hankausta, että saadaan ne menemään jouhevasti. Ja sitten tietenkin toi rengaskulut on sitten tietenkin todella iso, että jos on liike, jolla on paljon ajoneuvoja, niin rengaskulutkin on aika iso erä siellä vuosibudjetissa, että molempia polttoainesäästöjä ja rengaskulut. Ja tietenkin turvallisuuskin tulee sitten siinä, että ääriolosuhteissa, että vähän liukasta keliä, niin siinäkin päästään sitten vähän parempaan malliin, ettei auto ojassa niin helposti. No nyt kun lähdetään sitten tämmöisiä laitteita, me katsottiin tässä vähän niin kuin tämmöistä oikeastaan oikein tämmöisiä niin kuin perinteisiä koneita, mitä korjaamalla tarvitaan, mutta vihurin kauttahan saa sitten ihan ruuvimeristen rakotulkista lähtien. Toki mä en tiedä, tarvitaanko rakotulkia enää nykyään ollenkaan. Se taitaa olla vähäisempää, joo, mutta Stahlvillen käsityökalut löytyy sitten ja Brockhausin ruuvipenkit esimerkiksi, mikä on sitten ihan semmoista niin kuin huippukestävää, että talo ehkä kaatuu siitä päältä ennen kuin se ruuvipenkki hajoaa. Ja käytännössä elinikäinen takuu, millä mennään noissa, niin kuin noissa käsityökaluissakin. Että se on semmoinen, että jos käsikäytössä menee rikki, niin aina saa uuden tilalle. Ja sitten jos tietenkin on paineilmalla lyöty tai muuta käytetty vähän liiallista ulkopuolista voimaa, niin sitten ei välttämättä takuu päde, mutta muuten niin mennään sillä. Yleensä jos lähdetään sitten korjaamaan rakentamaan ja tosiaan niin puhuttiin, teillä on suunnittelupalvelut sitten, että teitä ei tarvitse niin kuin ihan lähteä tästä niin kuin pystymään tästä itse, että laitanpa korjaamo pystyyn, vaan teiltä saa sitten niin sanotusti tulitua ja opastuksen, että mitä siihen mahdollisesti kyllä tarvittaisiin. Joo, kyllä. Ja siinähän näin, että aika usein on asiakkaalla itse siellä jo tavallaan semmoinen hahmotelma olemassa tai joku mahdollisesti jo arkkitehdin kuva sitten, että tila on olemassa ja sitten joko niin, että asiakkaalta suoraan tulee, että tähän halutaan tämmöinen määrä työpisteitä ja tämmöinen määrä nostimia ja muuta. Ja sitten laitetaan ne sinne DVG-kuvaan sitten ihan mittakaavassa ja katsotaan, että turvaetäisyydet täyttyy ja jonkunlainen edellytys on sille järkevälle työntekemiselle myöskin niissä tiloissa. Ja joskus on niin, että sitten asiakas ihan kysyy, että mitä tämmöiseen tilaan mahtuisi ja sitten lähdetään mitittelemaan siitä, että mitä sinne mahtuisi. Mutta useimmiten asiakkaan kanssa yhteistyössä, että siellä on jonkunlainen lähtökohtainen tieto, että tämän verran nostimia ja työpisteet olisi tulossa. Ja sitten nostimet on se oleellisin, että sillä se peruslayoutti määräytyy ja sitten ruvetaan katsoa vähän kalustetta ja mihin tulisi sitten rengastyöpistettä ja miten sitten testirata sijoittuu ja pakokaasun poistot, mitä kuitenkin vieläkin laitetaan, vaikka sähköistyminen lisääntyy, niin edelleen uusi laitetaan kuitenkin jonkunlainen pakokaasun poisto, että on sitten kelat tai radat siellä katossa ja tai tulee seinälle tai mihin sitten laitetaankaan niiden suunnittelu. Ja sitten öljyjakelu, sitä nyt kuitenkin vielä jonkun verran tarvitaan, niin pistetään sitten, paljonko öljypatteristoja pistetään ja mihinkin kohtaan, tuleeko autojen väleihin, tuleeko seinälle, tuleeko katosta riippumaan, niin kaikissa näissä mukana. Ja sitten tietysti automatiikka on tullut vahvasti mukaan, niin kuin tuossa jo äsken mainittiin, näiden rengaskoneiden ja tasapainoslaitteiden kanssa, niin kuten myös tämän
pyörän suuntauksen kanssa, mutta sitten mennään tänne ihan jokapäiväisen ilmastointilaitteisiin ja esimerkiksi automaattivaihteisto öljynvaihtoon, niin nekin on nykyään ilmeisesti ihan automatisoitu ja niihin löytyy sitten, jos jonkinlaista konetta. Niin. Joo, löytyy. Siinä justiin tuo ilmastointihuoltolaitteet, automaattivaihteisto, öljynvaihtolaitteet ja sitten miksei ihan nämä rengastasavantuskoneet, niin niissä kun laitteet neuvoo paljon, niin sen mekanikoita ei tarvitse niin paljon tietää. Nyt kun haetaan kuitenkin jatkuvasti oikeastaan työvoimapulaakin nyt tavallaan, että haetaan mekaanikkoja ja osaavia mekaanikkoja, niin nyt on ihan semmoinen, että kun laitteet osaa jo itsessään paljon ja neuvoo itsessään, niin silloin ei tarvitse sen mekaanikon niin paljon tietää. Rengassesonkin esimerkiksi voi ottaa kausityöläisen sinne, joku opiskelija, mikä ei välttämättä ole koskaan tehnyt rengaskoneella hommia, niin se voi pistää tekemään tuollaisella automaattikoneella hommia ja sen ei tarvitse tietää sen renkaanvaihdosta oikeastaan mitään. Ja se tekee sen, kone avustaa sen suuremmaksi osaksi ja mitään ei riikota kuitenkaan, että ei tarvitse semmoista tietotaitoa olla. Joo, kattelin tuossa oikein kosketusnäytöt ja isot näissä teidän rengastasapainotuskoneissakin, että ne opastaakin sitten tekemään. Tässähän virhemarginaali pienenee ja joo, toki sitten kunnon laitteella niin se virhemarginaali siellä sitten vanteen viottumisessa tai muussa rengas, että tuu niitä niin sanottuja odottamattomia korjaamukäyntejä sille asiakkaalle, niin näillä kunnon laitteilla päästään niistä eroon. Kyllä, ja takuuhomminahan tehdään ne sitten, että jos viotetaan vannetta tai tasapainotus on huono, niin asiakas tulee takaisin ja sitten maksetaan se. Tai tehdään takuuna sitten omaan piikkiin se sitten kuntoon. Ja sen verran on tullut itsekin ruuvia käännettyä, niin näin teilläkin tuossa oli maailman paras nykyajan keksintö, jota on niitä pitkään ollut. Induktiokuume, niin tuolla oli nurkassa, niin sitä on kaivattu monesti. Ja se on sellainen kone, mitä etenkin raskaalla puolella kaivataan ja tuolla työkoneelämässä. Kyllä, se on nopea lämmityskeino. Joo. Kyllä, ja lisääntynyt paljon eri tehovaihtoehtoja, vähän pienemmällä koneella, kevyellä kaluston korjaamolla ja isommalla sitten vähän kovempaa tehossa, että se vaan, että löytyy sähköt sitten, että tarvitaan kuin 32 amperia tai sillä nyt yleensä pärjätään. Ja korjaamo-olosuhteessa. Joo, korjaamo-olosuhteessa. Hei, niin. Sitten semmoinen kysymys vielä, kun tässä ollaan nyt vähän niin kuin korjaamo-demotilassa, mutta korjaamo-messuthan on ollut perinteisesti tuossa kevät-talvella, niin onko vihuritekniikan kauppa siellä nyt sitten kuin aktiivisesti ja kuin isolla mukana? Kyllä, siellä ollaan mukana ja ihan kohti yli 200 neliöä osaston koko, mikä sille eilen justiin pidettiin siitä vähän suunnittelukokosta, niin siellä ollaan kyllä isolla mukana ja kauan odotettu myöskin meidän suhteen ja myöskin asiakaskunnasta on paljon kiinnostunut. Viimeksi, olikohan 2018 viimeksi, niin siitä on aika pitkä aika ja nyt on kova odotus sitten ja siellä ollaan kyllä niin kuin sitten hyvinkin esillä, että maaliskuun puolivälissä. Ja siinä on pikkasen tapahtunut muuten tuo tekniikka ja auto ja muiden suhteessa ja korjaamokampeiden välissä siinä 6 vuoden, 7 vuoden ajan kohta siinä, niin siellä on todellakin ihmeteltävä. Ei muuta. Joo. Hei, me toivotetaan hyvää loppuvuotta ja nähdään sitten korjaamomissulla. Kiitoksia. Viimeksi. Siellä nähdään maaliskuussa. Kiitos. Hyvä, kiitos. Huomio, huomio. Jos et vielä ole ostanut mitään mukavaa Halloweeniin, niin nyt viikon tähtivaihdokeista löytyy varmasti hyviä sijoituskohteita. Olkaa hyvä! Maatorilla tavaraa löytyy nettisivuilta ja myös pihasta täältä Kangasalta. Morjes, Ville. Morjes. Nyt otetaan tälle viikkoa vähän kalustoa molemmista päistä, eli otetaan kuljetuskalustoa, sitten otetaan tuollainen minikaivuri, niin aloitetaan tästä Mersusta taustalla. Näyttää olevan aika uudenoloinen auto taustalla. Joo, tässä olisi 22 vuosimalli Actrossi 2558 malliltaa, 3-akselinen ja 9,40 pitkällä kopalla. Kylmälaitteita löytyy, 2-vyöhykkeinen ja sitten takaa löytyy vielä alle piilotettu takalaita nostin ja semmosia kaikkia. Ja siinä on vakinkorit ja joo, kaikki viimeisen päälle. Ja vetovarustukset ja joo, siellä on tavin kitaa ja muuta. Tämä on ihan niin kuin viimeisen päälle tehty laadukas peli. Joo, kyllä. Ja sitten kun puhutaan näistä uudemmista Mersuista, niin siellä on vähän kuskillekin kivaa, että siellä on peilit on video-ohjattua ja joo, siinä muuta, on vähän tai niin kamera-ohjattua. Niin. Tätä päivää olevia varusteita jo. Minkälaiseen työhön? Tämähän käy oikeastaan kaikkea, kun siinä on kylmälaitteet. Ja varmaan tällä elintarvikepuolella, niin kuin tämä näyttää aikaisemmin olleen sellaisessa työssä. Niin. Joo, kyllä siinä on kylmäluokitukset vielä hyvinkin voimassa, että se sopii vähän lyhyemmälle tai vähän pitemmälle matkalle, kun siinä vetokitakin on. Ja jonkun verranhan sitä on jo käytetty toki, että siellä on se 5500 mittarissa, mutta ei paljon päälle päin vielä näy.
Ei, että on se jonkun kilometrin mennyt, mutta sehän on niin kuin sisään ajettu silloin. Kyllä. Ja eikä toki hintalappukaan ei ole enää uuden veronen, että 73 000 plus alvi. Se on edullinen kyllä. Tämähän varmaan lähtee nopeasti pihasta, että pitää olla aika nopea kaveri, jos tämän haluaa itselleen. Kyllä, vielä ehtii joulusesongille. Ja siinä on aika tällä niin kuin Suomen teille tarkoitettu, niin siinä on RST-rautaa ja valoa on ihan riittävästi, että tällä näkee ja tällä pärjää ja uskaltaa ajella tuolla pimeillä maantein. Tähän vuoden aikaan vähän pimeätä alkaa iltaisin oleen, niin siinä on ratkaisu. Eli tästä Actrossia Villeltä laitetaan tiedot tähän alle, mutta käydäs katsois vielä. Teillä on, tietenkin kun maattorista puhutaan, niin teillähän löytyy niin kuin se kuuluisaan perämoottoriin asti kaikkea tavaraa. Ja tässä olisi sitten vielä ehtii, kato, vielä ei ole maa jäässä, niin vähän vaikka pihahommiin tai miksei johonkin isompaankin, niin siinä olisi 6 tonnin JCP, 13 vuosimalli, sisään ajettu reilu 7000 tuntia, mutta siistissä kunnossa oleva kone, täysin toimiva, hyvin varusteltu, on rasvaria ja propo-ohjattu Enconin tiltti on saksilla siinä ja S40 kiinnikkeellä. Se on tämän kokoisen koneeseen niin aika hyvät varusteet. On kyllä ja on työvalot on kunnossa ja majakat ja kaikin puolin. Ja nythän on se hetki myös, kun kannattaa varustautua jo tulevaan vuoteen, ettei edes kovin pitkä matka ole, että ollaan taas jo keväs, vaikka talvi ei ihan kerennyt vielä alkaakaan, mutta silloin viimeistään, niin tämä on kova peli. Kyllä, nyt kannattaa jo alkaa elättelemään toiveita tulevasta kesästä, niin siinä on myös ilmastointi. Siinä ilmastointi, niin pysyy silloin kuuppa viileen. Kyllä. Minkälainen hinta sulla on tälle koneelle? Siinä on 25 900 plus alvi tarkka. Eli sillä hinnalla saa tulla hakemaan, niin jos ottaa molemmat, niin tähän melkein saadaan mahtuun tuonne Mersun kyyttiin. Se melkein menisi sinne konttiin juu matkalla. Ja pysyisi viileänä kuin viileä kontti. Niin. Mutta ehdottomasti maattorilla, ja teillä löytyy paljon muutakin, niin kuin näkyy tästä rivistä, niin koneita on pitkä rivi, niin kyllä. Ehdottomasti sivuille katsomaan. Ja täällähän ei ole kuin 2% meidän kalustosta, että kannattaa käydä nettisivulta katsoa laajemmin. Et siellä ollaan yli 1000 tuotteessa, niin sinne kannattaa mennä ja tehdä tilaukset. Ja jos on joku tuote, minkä itselle haluaa haaveilu jostain tietynlaisesta koneesta tai autosta, niin teihin yhteyttä niin te hommaatte. Joo. Ja sulla puhelin soi, kauppa käy koko ajan. Niin, jatketaanpa tästä. Ota puhelu ja myy kone, mutta toivottavasti se ei ole vielä toi Mersu, niin saadaan tää video. Ehtii nettiin. Hyvä, kiitos Ville. Ammattilehti jatkaa mielenkiintoista koeajoaan. Ja tällä viikolla päästään tutustumaan Alfa Romeo junioriin. Hyviä uutisia on taas pienen tauon jälkeen kiinni täällä henkilöautomaailmassa. Ja tällä viikolla ollaan ajamassa tässä Stellantis-yhtiön ja kuuluvan Alfa Romeo uutta Alfa Romeo junioria, mikä tuossa kohta tulee tuosta mutkan takaa ja saadaan sitten tutustutaan vähän uudistuneeseen kamppeeseen. Ja tämähän pohjautuu aika pitkälti moneen muuhun yhtiön autoon, että tämä täytyy Fiatina ja Peugeotina ja Citroenina ja vaikka minä samaa autoa, mutta nyt on saatu vähän erinäköistä ilmettä tähän auton ulkonäköön. Mä en edes katsoa vähän, mistä on kyse. Perinteiseen tapaan, kun Stellantis-kampeista on kyse, niin Kettu ja Askohan meille käsittelee nyt sitten meille uuden Alfa Romeo juniorin. Morjas Asko. Moi moi. Mistäs meillä on nyt sitten kyse? Tässä on teille tullut uutta mallia. Kyllä vaan. Meillä on kyse Alfa Romeo juniorista, eli Alfa Romeo on ensimmäinen täyssähköinen auto. Ja tulee kompaktin perheautoluokkaan. Minkälaisina versioina tätä nyt saa? Tässä ainakin näytti olevan hybridikin tuolla listoilla vielä. Kyllä vaan. Eli tarjolla on myös hybridi 48 voltin tekniikalla toteutettu 136 hevosvoimainen. Ja sitten täyssähköversioita löytyy tämä 156 hevosvoimainen. Ja sitten siellä malliston huipulla Veloce-versio, joka on 280 hevosvoimainen sähköauto. Ja Alfa Romeohan tietenkin pohjaa historiansa vähän urheilullisempaa mallia. Sitä on haettu tähän teidän uuteenkin malliin ulkonäön puolelta, ja siinä Velocen mallissa taisi olla ihan voimallisesti ihan hyvin jytyä, että löytyy sinne sporttipuolellekin toive. Kyllä vaan, eli sen 280 hevosvoiman lisäksi niin se poikkeaa muusta junior-mallistosta esimerkiksi alustansa osalta, eli siellä on hydraulisesti vaimennettuja iskuvaimentimia, vähän jämäkämpää jarrua, kallistuksen vaimenninta, ja sitten mikä vaikuttaa ajettavuuteen kovasti, niin siellä on mekanisesti rajoitettu tasauspyörästön lukko.
Eli lähtee mutkasta niin sanotusti kuin jänismakulta. Juuri näin. Tässä kun on samaa mallia nyt sitten konserni alla erilaisina versioina, niin miten tämä osuu teillä hinnastossa sitten, mihin väliin tämä menee siellä? Ollaanko samalla satasilla sisarmallien kanssa? Joo, kyllä vaan. Ja itse asiassa niin tänään julkaistiin Alfa Romeo Juniorin viralliset hinnat ja sähköautoversion hinta lähtee 37,390. Ja sitten siellä malliston huipulla Veloce alle 45 tonnia ja muistetaan, että se oli se 280 hevosvoimainen versio. Eli siinä on niin sanotusti pikkasen kiinnostava paketti, että sulla on liki 300 hevosvoimainen auto ja alle 45 tonnin hintapyynnillä, niin siinä on jo aika mielenkiintoinen kampi. Me lähdetään katsomaan seuraavaksi vähän tuota varusteita ja tien päälle kokeilleen. Kiitos sulle Asko esittelystä. Kiitoksia. Samalla kuvailijasta Lanteesta parkkihallista malliston keskivaiheelle asettuva elektriikka 156 tuonne hempeään syyskeliin, niin käydään mallistoa läpi hieman tarkemmin. Kuten Asko tuossa mainitsi, niin juniori tarjotaan hybridi- ja täyssähkövaihtoehtoina ja varustetasoja on 3. Perus junior, spesiaale ja merkki urheilullisuutta korostuva Veloce. Hybridi eli italialaisittain junior hybridan ulkopuolesta vastaa ahdettu 1,2-litrainen bensamoottori. Kolmepyttyisen moottorin parina on 21-kilowattinen sähkömoottori, joka on asennettu uuden 6-portaisen katsoiskytkinvaihteiston yhteyteen. Voimaa tästä yhdistelmästä irrotetaan 136 hevosvoimaa. Juniorin täyssähköistä versiota eli elektriikkaa on tarjolla kahtena eri tehovaihtoehtona 156 ja 280 hevosvoimaa. Mallin myynti alkaa Suomessa 156 hevosvoimaiselle versiolla, joka tarjoaa 54 kilowattitunnin akustolla valmistajan mukaan jopa 410 kilometrin toimintamatka VLTP-syklin mukaan. No marraskuun alun sadekelissä kolmen matkustajan kanssa auton kulutusmittari näytti tuommoisia 18-20 kilowatin kulutuslukemia, mikä tarkoittaa reaalimaailmassa tuommoista 250-300 kilometrin toimintamatkaa. Latauspuolesta sen verran tämä DC-pikalataus toimii 100 kilowatin teholla ja lataus 10-80% onnistuu noin puolessa tunnissa. Ajettavuuden tai ominaisuuksien puolesta niukalti yli 4-metrinen Alfa Junior ei käytännössä tarjoa oikeastaan mitään ennen näkemätöntä, mutta eipä anna liian moitettavaakaan. Istuimmat ovat asialliset, takana jopa auton kokoon nähden erinomaiset, lasipinnat on riittävät, takasivulla sitten on kyllä vähän pienet, mutta se siitä. Koelaudessa, kuten koko autossa, on selvää sukunäköä Stellantis-yhtymä sisarmalleihin, ja joskin Alfa tulee varmaan keräämään ulkonäön puolesta pisteet suurimmalta osalta asiakkaalta puolelle, jos nämä kaikki mallit tuohon riviin laitetaan. Tavaratilan osalta sen verran, että sitä on tuonne 415 litraa, kun sitä nyt oli tuon välipohja alas laitettuna. Ja jäämme kyllä odottamaan sitä tehomalli Velocen saapumista maahan silloin. Mitä luvassa teholta ajomenaiksuuksiltaan sekä istuimiltaan viritetty malli, jonka menestykselle valmistajalle varmaan kovat odotukset. Sillä onhan mallin perinteet vähän niin kuin teho- ja urheilullisen puolella. Ensi viikolla katsellaan sitten jotain muuta taas. Ei muuta kuin moi. Olipas tuo junior, pirteän sporttinen pikkualfa, ja sen vauhdittamana kurvataan hetkeksi mainostauolle. Porsche tässä KH-kone taas terve. Hei, nyt meiltä löytyy moottorikottikärryjä uloskantohintaan. Tässä Janmari C12R minidumperi, nyt 14 900 plus ALV. Sitten meiltä löytyy C08, itsessään lastaavaa mallia. Sitten löytyy vielä perus C08 ja isompaa urakkaan sitten löytyy C30R. Siinä on pyörivä lava, erittäin väkivahva kone. Tuu hakee omas. Tervetuloa vielä hetkeksi seuraan, ennen kuin siirrytään Halloweenin viattoon. Tämän viikon uutiset oli tässä ja olipas mukava katsella laajasti kuljetus, maarakennus ja metsäalan kuulumisia. Halloweenissa tuli mieleen, että nykyteknologia antaa aivan uusia mahdollisuuksia nostaa vaikkapa monsterin taivaalle. No siinä lähti monsterilta tukka ja Halloween-lentely päättyi lyhyen pyrähdykseen, mutta onneksi hyvien uutisten lento ei lopu koskaan, sillä lisää on jälleen luossa ensi viikon perjantaina Ammattilehden kanavilla. Mukavaa juhlapyhää teille kaikille katsojille!